vara-alan toimijat Suomessa. Tällä kuvalla selostetaan, mitkä ovat geenivara-alan toimijat Suomessa. Ylhäällä meillä on poliitikot ja ne tietysti toimivat, kuten kaikki muutkin, erilaisten lakien, asetuksien, määräyksien, sopimuksien ja ohjelmien mukaisesti. Geenivara-aloja varten on olemassa kaksi tärkeää ohjelmaa, kansallinen kasvigeenivaraohjelma ja kansallinen eläingeenivaraohjelma. Jos katsotaan sitten, että missä me löydämme erilaiset geenipankit, niin on olemassa tällainen virallinen Global Seed Vault Svalbard, eli huippuvuorella on olemassa paikka, jossa valtiot säilyttävät ikiroudassa siemeniä. Se on yksisuuntainen säilytyspaikka, eli sinne viedään sisään siemeniä ja siellä saa ottaa siemeniä ulos ainoastaan valtion pyynnöllä. Esimerkiksi jos sota on tuhonnut siemenet, kuten esimerkiksi hiljattain kävi Syyriassa. Sitten virallinen geenipankki meillä on Nordgen, pohjoismainen geenipankki, joka on Ruotsissa. Ja siellä säilytetään myöskin suomalaisia siemeniä ja perunoita. Tämän lisäksi on sellaisia kasveja, joita ei voi säilyttää, tai eläimiä, jotka ei voi säilyttää geenipankeissa, ja niitä pitää säilyttää sitten erilaisissa kokoelmissa eri muodoissa. On olemassa tällainen kasvia varten keskuskokoelma, joka on siis kasvullinen kokoelma, ja siellä on esimerkiksi raparperia, pipariuuria, omenia, karviaisia, koristekukkia ja valkosipulia. Ja se on Piikissä ja yrtit ovat Kajaanissa. Ne on siis sellaisia, jotka on vaikea säilyttää geenipankissa, että niiden siemeniä ei voi niin kuin pakastaa. Tämän lisäksi sitten on varmuuskokoelmia näille keskuskokoelman eri osioille. Ja ne sijoittuvat eri paikoissa Suomea ja siinä on yhteistyö sitten erilaisten tahojen kanssa, kuten oppilaitoksien, museoiden, yrityksien, yhdistyksien ja jopa yksityisihmisten kanssa. Sitten säilytetään osa materiaalia mikrolisäyksenä, eli mikrolisäys. Ja sitten on olemassa vielä tällaisia esittelypuistoja, muun muassa Jokioisella. Jos me katsotaan sitten eläingeenivarat, niin meillä on oppilaitokset aika vahvasti mukana näiden säilytystyössä. Aalmanissa on Länsi-Suomen lehmää ja Itä-Suomen lehmää. Lappialla, Louella on Pohjois-Suomen lehmä ja Suomenlammasta ja Kainuulla, Seppälän opetusmaatilalla on Itä-Suomen lehmää. Tämän lisäksi on pakastebiopankki, jossa on alkioita ja uroseläinten sukusoluja ja myöskin ihan uutena asiana ihokudosta. Näiden virallisten tahojen lisäksi niin on olemassa kasvijalostajat ja esimerkiksi Boreal ja Tilasiemen, niillä on omia geenipankkeja. Sitten on olemassa erilaisia yhdistyksiä kasvien puolella, maatiainen ry ja museoita, eläinten puolella on eläinorganisaatioita ja sitten on olemassa kasvien puolella tällainen lisäysviljelyohjelma, jossa 100 ihmistä lisäävät geenipankasta saatua siementä, jotta se pysyisi Suomessa ja viljelyksessä vaikka pienmuotoisena tai sitten jos on hyvät ominaisuudet, niin sen viljelyalaa voidaan suurentaa ja sieltä voi tulla siemeniä sitten viljelijöille viljeltäväksi. Tämä on tärkeää siksi, että
kun siemeniä uusitaan, sanotaan, että siellä geenipankissa Ruotsissa tämä itäminen menee huonoksi, ne joutuu uusimaan sitä, niin viljojen osalta esimerkiksi niin se uusiminen tapahtuu tuolla Etelä-Ruotsissa, joka on monta kasvuvyöhykettä etelämpää kuin mitä Suomi on. Ja sen myötä on riski, että tämä kasvi, jos se on geneettisesti monimuotoinen, se mukautuu sen uuden viljelyolosuhteen mukaan. Ja siitä on jo tehty kokeilua, että ne välttämättä sen jälkeenpäin ei mene enää, niin kuin ne ei mene ikään kuin takaisin, jos me otettaisiin niitä Suomeen, niin ne ovat kadottaneet näitä ominaisuuksia, mitä niillä joskus on ollut, että niitä voi viljellä Suomessa. Sitten on myöskin sellainen pieni epävirallinen ylläpitoviljely perunoista, eli Mustiala viljeli maatiaisperunoita täällä 2015-2021 ja 23 erilaista suomalaista vanhaa maatiasta tai vanhaa lajiketta. Ja tätä kokoelmaa, kun tämä lopetettiin Mustialassa, niin haettiin tällainen ylläpitoviljelyverkosto, eli ihmisiä, jotka haluavat ainoastaan omaa kotipuutarhassaan viljellä näitä lajikkeita. Tämä ei ole sitovaa sillä mielessä, että jos ne haluaa, ne voi lopettaa, mutta näiden kanssa on sovittu, että jos ne lopettaa, ne voi ilmoittaa sitten minulle ja tällä tavalla pystyn hakemaan uusia, jotka ovat halukkaita sitä pitämään elossa jossakin puutarhassa ja Suomen olosuhteissa. No sitten on ihan viljelijöitä, puutarhureita ja sitten eläinten kasvattajia, jotka toki pitämällä niitä tuotannossa ylläpitää tällaista geneettistä monimuotoisuutta ja laji ja lajike monimuotoisuutta. Jos sitten katsotaan tämä sama kuva vähän toiselta kantilta, niin täällä alhaalla niin näette, että meillä on tutkijoita. Niitä on esimerkiksi luonnonvarakeskuksessa, erilaisissa yliopistoissa ja myöskin ammattikorkeakouluissa. Sitten meillä on nämä jalostajat, meillä on edelleen Luke on metsän puolelta aika vahvasti mukana siinä. Meillä on Boreal, joka on siementen jalostaja, ja Faba, joka ylläpitää meidän eläingeenivaroja, ja sitten on muitakin yrityksiä. Sitten on näitä järjestöjä, eli erilaisia ry:itä, jotka ylläpitää niitä eläinkohtaisia järjestöjä on olemassa. Maatiainen ry on siementen ylläpitäjä, on museoita ja on erilaisia yhdistyksiä, jotka ovat mukana tässä säilytystyössä. Ja edelleen niin viljelijät ja puutarhurit tietysti ovat erittäin isossa roolissa tässä, josta se pääsee sitten jatkojalostajille eteenpäin ja sieltä kuluttajille esimerkiksi koti- ja ammattikeittiöihin.